Ja mennään sitten jäälle, jossa kaikkien aikojen suomalaispelaaja Jari Kurrin paita nousee Hartwall Arenan kattoon. Hieno ja juhlallinen hetki, vai mitä sanot, Jukka? No ehdottomasti, että kyllä siinä on niinku Mr. Finland, niin kuin jääkiekon osalta voisi sanoa ehdottomasti näin, että uskomaton pelaaja. Ja yleisö osoittaa seisten suosiota ja niin se tietysti tällaiseen hetkeen kuuluu. Jari Kurrin paita on jäädytetty myöskin maajoukkueen toimesta tänne Hartwall Arenan kattoon ja myöskin Edmontonissa hänen paitansa on jäädytetty 2001. Mitä uskot, että pelaajalle tämmöinen kunniaosoitus merkitsee? Kyllä mä uskon, että Jari todella arvostaa tätä huomio-osoitusta ja varmaan tunteet on aika pinnassa, että muistelee vähän omaa uraa tuossa lyhyesti ja hän on todella hieno ihminenkin, sen verran hän on oppinut tässä tunteet tosi lyhyen aikaa vasta, mutta että ei voi muuta kuin olla tyytyväinen hänen puolestaan. Samalla kun Hartwall Arenalla pommit paukkuvat ja värivalot tykittävät, tämä mies on siis illan suuri sankari Jari Kurri, numero 17. Pelipaita nousee hallin kattoon ja Leena Harkimo antaa siinä Jarille sitten kukat. Mites, jos puhutaan Jarista maajoukkueen kannalta, niin millainen mies on general manager, GM Jari Kurri? Jari nimenomaan on A-maajoukkueen manageri, että hän haluaa keskittyä siihen hommaan ja muut maajoukkueet jää vähän muille enemmän. Mä esimerkiksi seurailen jonkun verran muiden maajoukkueiden touhua ja yritän auttaa näitä valmentajia. Jari keskittyy A-maajoukkueeseen ja hän haluaa pitää aika matalaa profiilia ja niin kuin varmaan ihmiset on se huomannutkin, mutta että Jari on erittäin määrätietoinen ja tiukka kaveri tietyllä tavalla pelaajien suhteen, tarkkailee erittäin paljon pelaajia ja seuraa pelejä ja tekee tosi hyvää työtä sillä sektorilla ja kyllä sanoo mielipiteensä vahvasti, että ei ole mikään joo-joo-mies kyllä todellakaan, että Jarilla on vankkoja hyviä mielipiteitä, hän näkee peli hyvin ja ymmärtää pelistä ja pelaajista todella paljon, että iso apu tässä meidän skauttaussysteemissä A-maajoukkueen kannalta. Mä käytin itse tässä hänestä ilmausta kaikkien aikojen suomalaiskiekkoilija. Se on tietysti isosti sanottu, mutta mielestäni hän sitä on. Ootko Jukka samaa mieltä? No ehdottomasti, kyllä hän on numero ykkönen. Tilastot tietysti Jari kohdalla puhuvat puolestaan samalla kun yleisö edelleen seisten osoittaa Hartwall Arenalla suosiotaan. 1251 ottelua NHL:ssä ja niissä 1400 pistettä ja 5 kertaa Stanley Cupin voittajia ja on myöskin Jokereissa pelannut 3 kautta silloin nuorempana. Joo, kyllä. Jari on tietenkin hirveät pisteet tehnyt tilastollisesti henkilökohtaisesti ja on voittanutkin isoja palkintoja, mutta kyllä Jarin suuruus varmaan on myös siinä, että hän on erittäin kova joukkuepelaaja ja erittäin arvostettu pelikavereiden keskuudessa. En usko, että kenelläkään on mitään pahaa sanottavaa Jarista. Kerrassaan upea, hieno tunnelma on lähteä tähän Jokereiden 40-vuotisjuhlaotteluun, kun Jokerit Lukko lähtee hetken kuluttua käyntiin. Hartwall Arena on todellakin sytytetty ilmiliekkeihin myöskin osaltaan tämän Jari Kurrin paidan numeron jäädyttämisen vuoksi ja siellä edelleen Jokerin vaihtoaitiossa kunnioitetaan tätä hienoa hetkeä. Huikea numerojäädytystilaisuus on Hartwall Arenalla nähty. Jari Kurrin pelipaita numero 17 on Jokereiden toimesta jäädytetty ja sillä numerolla ei sitten enää luistele Jokeripaidassa kukaan eikä koskaan. Näin se menee.